alle ja sitten täältä otetaan. Niin se on ikään kuin ompelemista. No tavallaan se on, pujotellaan noita. Joo. Eli tässä on nyt 2 silmää, tuossa jätetään ne sinne alle ja nostetaan tuolta. Ja tässä täytyy olla sitten kaksi aina. Ja täältä kun lähdetään, niin otetaan tuolta. Ja sitten 1 silmä tuohon koukulle, 2 alle ja 2 sitten tuolta. Ei vielä ole selvä. Eikö ole? Sulla taitaa olla vähän isompi peukalokin, niin saattaa tulla vähän eri kokosta. Isompi lapanen. Isompi lapanen, niin se on hyvin tärkeää, että aina olisi tämä silmukka saman mittainen. Että sitten se tulee se reuna siistimpi, että Sulla on siistiä reunaa kyllä siinä.